Eli tosiaan moikka moi taas kaikki. Tänään on Clash of Clansin parissa taas jälleen. Ja tänään meillä on puheenaiheena siitä, että onko mahdollista saada niin kuin häkätä noita gemejä. Sitten kanssa tässä videolla me käydään klaniläisten niin kuin kyliä läpi ja arvostellaan niitä. Ja niin. Okei, lähdetään ekaksi siitä niin. Elikkä netissä ja YouTubessa pyörii sellaisia videoita, että miten voi saada gemejä. Mä sanon tästä, että suurimmat osat, tai niinku varmaan kaikki, on valetta. Mun mielestä ei edes pysty niinku häkkäämään gemejä tai niinku saamaan mitenkään muuta kuin ostamalla. Ja paitsi täällä on jotain palkintojuttuja varmaan, mutta mut siis tosiaan, se varmaan tarkoitus mikä niillä on, niin että ne huijaa, että te saisitte gemejä. Luultavasti teillä on jotain, että mitä teidän pitää tehdä, että ne saa sitä, tai niin kuin hyötyä yleensä rahallisesti. Elikkä on varmaan jotain juttu, esimerkiksi pystyy katsoa videoita, sit siitä pystyy niin kuin saamaan gemejä, mutta ei oikeasti saa. Sitten jos asiasta pitää ladata jotain pelejä, ja et sit sais, mut se ei oikeasti toimi. Sitten mä olen kuullut jotain muitakin, että niinku, et jotain yrittää niinku penkoa kännykän tietoja, joten noi ei ole luotettavia, joten en suosittele kokeilemaan niitä, koska ne ei toimi. Mutta jos haluaa pelata sellaisella serverillä, mikä ei ole normi Clash of Clans, mutta samanlainen, missä pystyy samaan gemejä vaikka kokeilemaan, että minkälainen on olla 12 tehossa tai jotain tällaista, niin se on mahdollista kyllä. Ja mä voisin ehkä tehdäkin se video, missä mä voisin kertoa, miten se on mahdollista, jos mä saatais 2 päivän aikana 10 likeä. Joo. Ei tosiaan, älkää menkö valesivustoille. Ja niin. Mäkin joskus kokeillut, mutta ei ne koskaan toiminut, ja totta kai sieltä, kun mä olin pienempi TH ja nuorempi, niin mä olin ihan vesikielellä etin, että mistä löytyisi, mutta koskaan ne ei toiminut, mutta joo, sit mennään katsomaan. Otetaan aika pienimmistä. Junne 88, elikkä tosiaan mä annan arvosanat 1-10 ja perustelen. Okei. Tässä tulee 7 teho, joo. Tässä on ihan, no, tässä on aika pieni vaaleja kyllä, pienellä levulla joitakin. Täällä on jotakin upissa, mut aika pienellä, mutta mä en ole varma, että mitkä tässä on maksimilla, mutta tällä levulla, mutta kyllä mä aika varma, että on aika pienellä jotkut ton. Tää on kyllä rursattu pikkusen. Mut saattaa olla, että on päivittynyt kans juuri hetki sitten. Täällä on aika eri tasoisia valleja. Tai muureja. Pitäisikö sillä sanoa? Täällä on Wizard Toveri 3-4. 4 ehkä maksimi tai 5, mä en ole ihan varma. 3 Clan Castle, se on ehkä maksimi, mä luisin näin. Mä saattaa olla kans maksimi. No, mä annan tällaisen arvosanaksi. No, mitä nyt antais? Tää on kyllä ihan ok biissi. Antaa 6,5. Se ei ollut mitään kauhean hyvä ja pikkusen rustattu. Mut joo, 6,5. Elikkä eka oli 6,5, sit on Juuso. No, tätä mä ei voida arvostella, koska se on niinku vedetty alas. Okei, sit tulee Pikku Kakru. Tää on ihan hyvännäköinen beissi. 8 TH. Tesloin upissa ja vähän muitakin varmaan, tai ei oo tosi jo. Oho, täällä on, oho, golemeja pekkoja. 8 teholla ja ihan ok leveliskinä on.
Joo, tää on ihan hyvä base oikeastaan. Saattaa jopa olla mullekin vähän vaikeampi. Mut silti kyllä tässä olisi 3 tähtiä mun, kun mä olen 11 ihan, mut annetaan tälle 9, koska mutta totta kai täällä on jotakin muureja, ei ole vittu. Ja totta kai sinne kestää jo kauan. Mut joo. Siinä oli meidän klaniläisten kylät. Eli eka oli 6,5, 6,5 siis. Ja vika oli 9. Mä tulen kyllä jatkossakin arvostelemaan klaniläisten kyliä, mut sit tarvitaan lisää jäseniä sinne. Ja katsotaan täältä jotain. Katsotaan chatista jotakin kyliä. Jos voitais arvostella tämä näin tästä vaikka. Oho. Tää olikin vähän isompi. Okei. Tosiaan täällä on tämmönen Grand Warden ja tässä on TH. Täällä menee Expovit. Täällä on näitä tällaiset ja täällä on niinku Inferno Towerit tolleen ja tolleen. No ota joku muu, koska tosta ei voi arvostella, koska tuossa on kaikki maksilla. Et niinku, no. Kota tämä. No arvostaa tämä. Tää on maksimit joku 11. Taisko se, oliko se, ei se ollut maksi. Ei. Kahden Black Hole. Okei, no. Tämä ensinnäkin nää vallit ei ole lähelläkään maksilla. Nääkään ei ole maksilla. Eikä nämä. Tää on kyllä russattu. Mutta loppuksi Defended on niin pahasti. Kingit on aika pienellä. Anta tälle 7. Joo, 7 antaa. Siinä oli kyllä arvostelut. Jotta ei olisi kauhean tylsä video, niin käympäs tekemässä hyökkäyksen. Ja meillä ei kuhekkona. Meidän kylä hyökättiin. Katsotaan mikä niinku miksi mitä niinku tapahtuu. Häh? Eikö hetkone? Hups, tosta replay. Elikkä se lähti Pekkojen kanssa tuolta. Ja hiilerit totta kai näköjään. Sitten Wizardeja, Kingit kehiin. Kohta pistetään varmaan noin. Joo, ne pistettiin. Okei. Toi mortari vetää tässä aika kovaa tahtia. Siitä lähti Pekka meni tohon. Tohon noin. Mikäs nyt on pommi tai mikäs nyt onkaan. Okei, sitten niin Arsu Kingi. Inferno Toveri vetää kovasti. Sieltä se sitten se mennään. Joo, se menee aika paljon. Joo, siitä noin vetää Expovit ja Inferno Toveri vetää kovaa tahtia siitä kanssa. Ja siinä menee yksi Pekka. Tältäkin puolelta taitaa mennä kohta. Expovit tekee kovaa työtä. Sitten tekee nuokin noin, mikäs nää nyt onkaan. Okei. Siitä menee Kingi kohta, sitten menee Teslat vetää kans kovaa. Ja mortari ja kannonit ja kaikki. Joo. Ei tule tehota. No niin. Kyllä tää niinku ei tullut 2 tähteä, että se on hyvä juttu. Ja se sai suurimmat osat niinku näistä kollektoreista, totta kai. Sitähän saa aika paljon.
Niin, kyllä se ihan hyvin oli puolustettu. Jos olisi ollut vähän isommat, no kato, kaikki kannat ja tällaiset, niin olisi kyllä, ei olisi mennyt niin helposti läpi. Mutta ihan hyvin meni kyllä. Ei saanut 3 tähteä, se on pääasia. Sitten tehdään hyökkäys. Tehdään joku sellainen nopea. Okei. Tässä olisi ihan kivasti eliksiiriä. No, en tiedä kyllä. Ei mennä tähän. Joo, tähänkään. Ei viitä mennä. Selata tässä vähän hetkeä. Jos tulisi osuisi niin kuin sellainen hyvä kohde. Nyt ei tää oikein löytyä. Liian vaikea. Joo. Nyt ei täällä löytyä oikein sopivaa kohdetta. Kokeillaan ja voisiko vetää piruuttaen kokeillaan, että päästäisikö me tällaisessa, niin kuin, tai niin kuin tällaista linnaa niin kuin vetämään. Kokeillaan vaan. Toi, ai saa. Unohdin ton. Ihan liian vaikea. Mutta kokeillaan. Okei, tuo Arsviiperit. Olisi pitänyt heti ekaksi katsoa, mutta se on nyt vähän liian myöhäistä. Sitten tohon noin mennään. Sitten vedetään. Hetkonen. Ei kyllä mitään. Sitten vedetään. Tosta vedetään noilla. Toi lähtee vielä helpommin nyt, kun. Niin, kato, kun toi tarkoittaa kingiin. Sitten valkyrien tässä läpi. Sitten. Jos saatais noin kollektorit tosta pois, tuis kyllä ihan kivasti niin kuin resursseja siitä, niin okei. Tästä tosin näkee, että on aika vaikea base mun tasoiselle, koska tuolla on tosiaan 4 expia ja 2 Inferno Toweria ja kaikkea. Ja joo. Vedetään tästä näin vielä. Jos tulis, ei kuin niin toi tuolla. Ei tästä kyllä tule yhtään tähteä. Ei tuu millään. Mä kyllä tiesin ihan, että mä, no. Tiesin, että olisin hävinnyt tämän näin, mutta kokeiltiin ihan vaan piruttaan, että miten niin kuin helposti hävitään se. Joo. Tää video tässä olla purkissa. Niin. Kommentoikaa ja likettäkää, jos taas 10 likeä tässä noin 2 päivän aikana. Nimetään se video, missä voi olla eri servulla, että voi saada kemmeä niin paljon kuin haluaa. Ja tilatkaa totta kai. Se on sitten moro.